Herra puhemies, perussuomalaiset ovat todella huolissaan tästä talouden kokonaiskuvasta. Meitä hirvittää se suunta, jossa otetaan lisää velkaa ja samalla tulee lisää veroja. Mikä on suomalaisen työn tulevaisuus? Työntekijöiden ostovoima heikkenee, verotus kasvaa, kilpailukyky heikkenee. Te verotatte yritykset kuoliaaksi ja ne reformit, ne uudistukset, mitä oikeasti tässä maassa tarvitaan, ne jäävät yhä uupumaan. Ja toki kannustamme yhä, että hallitus ryhtyisi pikaisesti muutokseen. Perussuomalaiset on tuonut esiin sellaista epäkohtaa, kun näiden eräiden maahanmuuttajaryhmien työttömyys on yhä ihan valtavaa. Ja Helsingissä tai pääkaupunkiseudulla kaikista sosiaaliturvamaksuista noin 40% menee jo maahanmuuttajille. Ja hallituksen reagointi tähän on vain lennättää uusia näitä teini-ikäisiä valitettavasti aika pitkäksikin aikaa mahdollisesti sosiaalihuoltoon joutuvia ihmisiä tänne lisää.